Se on mulle elämäntapa, eli mä oon tehnyt tätä omaa artistihommaa vuodesta 2009 ja mä elätän täällä itseni ja se on kaikki mitä mä teen aamusta yöhön asti, eli kaikkea. Musiikki on ollut mulle semmoinen suojaviltti minun ja pahan maailman välissä, semmoinen selviytymiskeino. Ja sitten yhtäkkiä tavalla tai toisella päätynyt siihen, että musiikki on myös työ, joten se on aika paljon. Välillä tuntuu, että vähän liikaakin. Elämäntapa. No, musiikki on mulle rakas harrastus ja soitan ja kuuntelen ja luon ja se on niinku tosi iso osa mun elämää. Se on loppujen lopuksi se syy, miksi mä oon esimerkiksi tässä istumassa. Niin haluaisin ajatella, että välitän, mutta sitten mä en kyllä rehellisesti sanottuna välttämättä erota sitä. Tai mä en tiedä, erotanko mä. Mä oon kuullut ihan vasta, että kaveri on tehnyt tekoälyllä musiikkia. Ja se kuulostaa hämmästyttävän hyvältä paikotellen, mutta samalla se harmittaa, että tarvitaanko meitä oikeita muusikoita kohta ollenkaan. Mähän voisin käyttää tekoälyä apuna vaikka tekstien tekemiseen, mutta mä en ole käyttänyt vielä, enkä todennäköisesti käytäkään. Mä en usko, että se tulee olemaan hirveän iso juttu, eikä se tule selviämään meidän oikeiden muusikoiden rinnalla mitenkään. Se ei pärjää. Se taso ei riitä. Tietysti kun puhutaan rockmuusikoista ja älystä noin yleensä, niin on vähän vaikea hahmottaa sitä, että mihin se raja vedetään. Mutta käsittääkseni vielähän ei tiedetä, että mikä musiikki on tekoälyn tekemään. Sitä ei markkinoida niiden biisien nimissä tai muissa, joten varmaan me ollaan kaikki kuunneltu tekoälyn tehtyä musiikkia. Miettii kaikki mainosmusiikki varmaan. Surullista siinä on se, että hirveän paljon ihmisiä menettää duunissa. Tekoälyhän niin hajoaa Mietsakin lainatakseni, se on loukkaus itse elämää kohtaan. Niin jos mä huomaan, että jotain tekoälyllä tuotettua, niin mä en halua olla senkaan missään tekemisissä. No sitten tuossa tanssimusassa ei välttämättä enää osaa sanoakaan, enkä mä oon tsekkaillut. Voihan semmoinenkin olla, että sitten tulee tästä lähtien joku varoitus, että tässä on muuten kone mukana. Nyt voisiko se olla, että joskus oli sensuuri, että liian rajuu sanotusta, niin voisiko sitten olla nyt, että siellä tulee joku kirjain, että tässä on ollut niin kuin tekoäly on ollut tekemästä tätä. En tiedä. Ja AIlle kaikki kunnia, mutta ei ole kiire. Ei ole kiire tulla pilaamaan meidän työtä.